muutaman kerran sieltä, paljonko nää saat painetta sinne vattalihaksiin. Koita. Palleella. Eli siis Ja puolapa ilmat ulos ja, ja muutaman kerran kerran niin. Jännitä vattaa. Ime. Noin. Joo. Sisään ulos muutaman kerran. Ja sitten lukitteet ja sitten ihan pinnat vaan. No, nyt näkyy paremmin. Mä haen sillä sitä, että sulla on vattalihakset, mutta ne näyttää läpi. Sun pitää saada syvyyttä. Ei se tarkoita sitä. Sen jälkeen kun sulla on puristus, niin vaikka sä noset pystyyn, niin se ei vie sieltä sitä syvyyttä pois. Se pitää pikkusen nappaa sisään ja puhdista vattaa ja puhdistapa vähän vattaa. Nyt! Ja nyt näkyy kyleesti. Hei, siinä. Nyt on hyvä. Nyt on tosi hyvä. Älä päästä irti. Nyt sä pääset taas pois. Sä pääset happia sinne palle, älä päästä happia siitä. Sen jälkeen kun se puristus tulee, sun pitää hengittää ihan pinnasta. Niin semmonen Niin. Se on tavallaan niinku venttiilistä päästä ilman pois ja sen jälkeen... Päästäpä ilmasta pois sieltä kokonaan. Jäljitä ne vattat. Nyt pidä siinä ja nosta itse pystyyn. Pidä siinä, älä päästä ilmaan sinne. Noin, nyt näkyy olkapäin. Pikkuisen parempi, joo. On. Selvästi parempi. Otetaanpa... Sovi, no nyt näkyy heti kun nää on rennosti olemaan, niin se näkyy koko ajan. Tuolla, aivan valtavaa hienoa. Kato. Se on naulakkeja tulee heti. Joo, noin. Nyt on. Pidä tuo. hyvä. Sun pitää hekottaa. Sun pitää hekottaa. Mie voin tulla sinne eturiviin. Tiedätkö, mä luulen, että se on, kun nää saisit pikkusen rentoutta siihen tekemiseen, niin se tärähtelisi vähän iteksi ja sit vaan pystyisi sillä palleella lukitteeseen. Älä. Käy huonosti. Käy. Kierrä portti. Se vähän oikealta, kun se tavallaan sillä, että kun se löytyy, niin se vaan niinku tuntee, että se on niinku